No niin, mä muutaman sanon tuohon. Elikkä mä oon itse ottanut tuonne kärkiteemaksi tavallaan tämän maahanmuuton. Mä uskon, että mun ja Jussin ajatukset menee siinä kyllä ihan niin kuin justiin kohdallensa. Jussi vaan osaa nuo argumentit paljon paremmin kuin minä. Ja arvostan hänen niin kuin kirjoittamisen taitojensa, että hän on pystynyt vaikeita asioita kirjoittamaan niin, että ja nostamaan niitä keskustelua. Toinen, mikä on niin kuin tässä paikallisesti, mihinkä mä oon puuttunutkin ja yrittänyt mahdollisuuksieni mukaan tavallaan jarruttaa, on se, että tuo Altian myynti on semmoinen kauhea virhe, jos sitä lähdetään tekemään. Ja nythän siitä ei ole puhuttu hetkeen aikaan mitään, mutta se saattaa johtua vaan näistä tulevista vaaleista. Että sen jollakin tavalla sen säilyminen täällä pitää varmistaa. Ja mun mielestä niin kun huoltovarmuuden kannalta paras olisi, että se jatkuu se omistus valtio enemmistöisenä. Sitten oikeudenmukaisuus. Siellä on useita eri asioita ja sinne nyt lähinnä on niin kuin itse miettinyt, että mikä on yrittäjän asema konkurssissa. Riittääkö se, että menettää omaisuutensa vai meneekö vielä niin kuin tulevaisuuskin? Suomessa on valitettavan paljon sellaisia esimerkkejä, että jos on konkurssi tehnyt yrittäjä, niin ei vielä 10 vuoden päästä saa puhelinliittymää omiin nimiin. Sitten on paljon herättänyt keskustelua eri paikkakunnilla tai eri ihmisten keskuudessa, että mikä on joskus avioeron sattuessa tavallaan niin kuin isän asema siinä avioeron yhteydessä. Sitten yksi, mikä niin kuin on ihan käsittämätöntä, mikä Jussinkin puheessa nousi esiin, niin on se, että Suomessa ei välttämättä niin kuin, työn vastaanottaminen ei ole kovin niin kuin viisasta, että se niin kuin aiheuttaa byrokratia semmoisen kierteen siihen, että menettää joku tuen ja sitten taas joku tuki loppuu määräaikaisesti. Ei se näin saa olla, että kyllä niin kuin työn tekeminen pitää olla aina kannattavampaa ja mun mielestä niin kuin jollakin tapaa sitä työhön tai johonkin yhdistystoimintaan jollakin pitäisi niin kuin ihmisiä pyrkiä pitämään semmoisessa aktiivisessa kunnossa, että ne työhön vielä kykenisi. Ehkä niin kuin työttömyydenkin jälkeen, että se ei ole kyllä niin kuin kovin mukavaa ollut katsoa, jos on tuttuja kavereita, jotka on jäänyt työttömäksi. Ja siitä on lähtenyt niin kuin semmoinen kierre, joka sitten on johtanut niin kuin aika kamalaan lopputulokseen. Sitten yhtenä, nämä nyt oli esimerkkejä siitä oikeudenmukaisuudesta, mutta sitten yksi mikä on lähellä sydäntäni niin on tavallaan niin kuin suomalaisen yrittäjyyden ja maatalouden niin kuin toimintaedellytysten turvaaminen ja millä tavoin näitä yrityksiä voitaisiin tukea. Ei me voida sillä lailla toimia, että me verotetaan omat yritykset hengiltä tai sillä tavalla, että ne siirtyy tuonne Viroon. Se on niin kuin, me vaan menetetään siinä verotuloja, että meidän pitää niin kuin jollakin tavoin niin kuin ehkä verotusta miettiä uudemmaksi, uudella tavalla, että ostovoima pysyisi parempana. Kotimainen energia, sitä pitää suosia täällä alueella, missä on metsää ja metsähaketta käytettävissä, niin mun mielestä siihen kannattaisi panostaa. Tuulienergiasta sen verran sitä hyvin usein kysytään, niin tuulienergia on sillä tavalla, se on ihan hyvä asia, mutta Suomessa se on vähän viety niin kuin liian, tässä on muodostettu
meidän yhteiskunnalle liian kalliiksi tällä hetkellä, että tuota, tämä syöttötariffi niin takaa tuulivoiman rakentajalle kyllä hyvät tulot siitä, ja mun mielestä se on hieno asia, että Etelä-Pohjanmaallekin niitä tuulimyllyjä on rakennettu, että se raha sieltä tulee tänne. Mutta sitä mä en pidä, että niistä osa on ulkomaisten yhtiöiden ja sitä kautta se verotulo valuu sitten ulkomaille. Samaten jos tuonne eduskuntaan pääsen ja kun pääsen, niin aion myöskin siihen tarttua, että mun mielestä on omituista, että meillä on semmoisia ylikansallisia yhtiöitä, Lindorffi, Mehiläinen, Attendo, mitä näitä on tämmöisiä terveydenhuoltoalan yrityksiä, jotka siirtävät konserniavustuksena verotulonsa tuonne Naurusaarille. Mulla nyt ei niin kuin yhtäkkiä juolahda mitään muuta mieleen. Mä toivon, että tuo Elisa voisi tulla esittelemään itsensä ja kertoa kans hiukan itsestänsä taustasta ja ajatuksistaan.